No se, että ne on oikeastaan tukenut mun omia ajatuksia ja sellaisia asioita, mitä mä oon halunnut tehdä, mutta mä en ole uskaltanut, niin mä oon tosi kiitollinen, että ne on vähän niin kuin antanut sellaista vauhtia siihen mun ajatukseen, että mä oon päässyt oikeasti tekemään sen, mitä mä oon niin kuin ajatellut vaan omassa päässäni, että sit se on toteutettu niin kuin konkreettisesti. Et pienetkin teot ja kommentit merkitsee ja että saa jostain niin kuin sitä, mistä ottaa mallia, niin on tosi merkityksellistä. Aikuinen kiitos, kun olet opettanut minua tässä elämässä.